No niin, nyt olisi jotain erittäin hienoa näytettävää. Ja heti alkuun täytyy sanoa, että paikka on sellainen, että varmaan joudun rajaamaan ja editoimaan jonkun verran, ettei nyt ihan heti käy selväksi missä kuvataan. Eikä sitten kommentteihinkaan paikkaa laiteta. Tosin käyn ne läpi ennen kuin julkaisenkaan yhtään. Mutta sellaista. Eli tällainen. Viimeisen päälle linja-auto. Tässä on sen verran nykyisen omistaja kertoi historiaa, että on vuodesta 1982 seissyt jossain pihalla ja silloin tällöin käytetty ja vähän siirrelty. Ja se on ajamalla tähän tuotu. Ei niin kovin kauaa sitten. Eli se kyllä hörähtää tosta käymään, mikäli tarve olisi. Tosin tämä on nyt varmasti jo toiseksi viimeinen pysäkki. Viimeinen on sitten Sulatto. Ja sen takia vähän ihastellaan. Saatte hetken aikaa miettiä, että minkähän merkkinen tää on. Paljastetaan se heti alkuun. Maski siitä puuttuu. Syylläri on ehjä tietenkin. Torvi löytyy. Ja aika jännästi lohkolämpäri. Näkyykö tuo teksti, niin siitä saattaa jotain päätellä merkistäkin jo. Kunnon rautapuskurit eikä mitään muovia. Se huomiovalo siinä. On sitä aikaa, kun linja-autokuljettajalla oli nätti puku ja koppalakki päässä. Ehkä toikin muoto tulee siitä. Näyttötaulu on hukassa jo. 2 erillistä ikkunaa. Ja tuosta näkyykö se? Eli Volvohan se. Ilman se käy ja kulkee. Mallia en tiedä, enkä vuottakaan. Jos nyt arvata pitäisi nyt 60-luvulta. 50-luvulla se on usein nokallisia malleja ja 70-luvulla niistä alkoi tulla kenkälaatikon näköisiä. Tämä on hieno. Yksi sisäänkäyntiovi, takaovea ei ole. Kierretään nyt ensin. Katsotaan uskalletaanko mennä sisälle. Väritys on aika hieno. Viekö tuo sitten tuuletus kautta tupakki-ikkuna? Varmaankin. Nokian renkaat.
Oiskohan tuo olla tuo renkaan ikä? Viikko 16. Ei voi olla. 86. Tai no miksei. Eihän se alkuperäiset renkaat kuitenkaan varmaan ole. Matkailukäytössä tämä on sitten jälkeen ollut, että noinkohan nämä on. On ne varmaan alkuperäiset, en tiedä. No onko siinä ollut luukut, mitkä on peitetty? Takaikkuna on jo pudonnut vauhdista pois. Kaksiosainen sekin. Siinä on merkkejä ollut, mutta on nekin hävinneet jo. Tätä me ei aleta avaamaan. Sisäpuoltahan sen näkeekin. Vararengasteline, jos sen pahemmin väärässä ole. Ja siinä on kans saanut luukku auki. Ilmastointi pelaa, kun on ylhäällä ja alhaalla. Moottori tässä on kuitenkin edessä eikä takana. Taitaa aurinko vähän häiritä. Ja tukevan näköistä palkkia on edelleen. Runko varmaan kestää, mutta kuoret ei. Toisella puolella samanlainen pikkuikkuna. Ainakaan mitään tyyppikilpiä sen enempää tässä näy. Ehkä sitten muualta löytyy. Hop. Siinähän moottori on. Siinä on rahastajan paikka ilmeisesti ollut tossa. Liekö siellä ollut sitten rahastusvehkeet? Ei tutkita sen paremmin, kun ei tiedä mitä siellä on. Joku huoltoluukku kenties. Onkohan tuo lämmityslaitteisiin, olettaisin. Viisi vaihdetta.
on tallella noin molemmat. Kenellä ruotsin kieli sujuu, niin tietää mitä noista tapahtuu. Tuon minäkin tiedän mitä tuosta tapahtuu. Olisiko tuo oven avaaja? Ehkä. Penkki pyörii tietenkin. Uutta pohjaa kyllä tarvitaan ennen kuin pitempää reissua voi tehdä. Sivupellit taitais olla ihan kova vielä. Joskaan ei kaikki. Ja kattokin saattais tarvita jotain muutakin tukemista. Siinä on hattuhylly. Lamppu niin. Ja siinä tietenkin kun pysäkille haluaa jäädä, niin nappia painaa. Tuollakin on vielä tuuletusta. Verhotkin on nämä ikkunoissa joskus ollut. Takille naulakko. Kyllä. Ei yhtään hassumman näköinen. Harmi, että tämäkin on sulattoon menossa varmaan jossain vaiheessa. Saatiinpahan nauhalle ennen sitä. Jos joku tietää mallin tai vuosiluvun tai mitä tahansa, niin laittakaa ihmeessä. Ei mitään, me lopetellaan tähän. Se on moro.